Toimin Pirkanmaan pelastuslaitoksella palomiehenä. Sijoituspaikkani on keskuspaloasema 1. jaos. Tänään työvuorossa toimin 101 kuljettajana. Kuljettajan tehtäviin kuuluu tulipalotilanteessa pumpun hoitaminen, jotta saadaan savuparille vettä, sekä lisäveden selvitys ja tärkeänä puolella myös savusukellusvalvonta. Yksikön kuljettajalta vaaditaan kaupunkiolosuhteessa malttia ja rauhallisuutta sekä ennakointikykyä, koska kaupungissa liikkuu paljon ihmisiä. Jos näet hälytysajoneuvon tai kuulet hälytysajoneuvon hälytyslaitteet päällä, muista antaa tilaa ja toimia rauhallisesti. Se auttaa meitä kaikkia turvallisesti perille pääsemiseen.